Mitkä on fiilikset näin ennen konttausta? Ihan mahtava. Jaa, vois varmaan. Kannatti tehdä tässä ryhmä. Et kadu? En kadu, ainakaan vielä. Siinä on jäsenmäärä. Kuinka paljon ihmisiä sinne tosissaan tulee? No eikä aika paljon. Tässä ollaan juuri ennen konttaria. The fuck? For fuck's sake. Täällä on artistin hätäneuvottelu. Jedän juoma. Joo. Tästä se lähtee. Ei jumalauta. Paikalle on saapunut ihan hyvin porukkaa seuraamaan Jelpen lähtöä. Moi. Moi. Akse! Hei! Jere! Joko media on tulossa? Media on jo paikalla. Sun pitää sitten samalla juoda. Kaikki on kunnossa. Kengät on kunnossa. Housut on kunnossa. Hanskat on kädessä. Musta mahdollisimman kuuma paita on päällä. Jonne Miittiin saapuu vieläkin lisää porukkaa. Jere valmistautuu suoritukseen ja muutama minuutti aikaa vielä jäljellä. 2, 1 ja menoks. Nöyränä. Yes! Jere! Jokseenkin nöyränä alkaa vaikka. Vielä muutama askel. Kohta ollaan perillä, Jere. Ihan kohta pääset. Sidotaan ketju auton takapuskuri ja toinen pää Jere vyötärölle raahataan se sinne. Hei, se vyö pitäis saada sille. Mikä pitäis? Hei, se vyö ihan oikeesti Jerelle. No niin, niin se ei pysty Mik? Pitkään matkaa. Jesari. Onko tyhmä olo? No, ei, mä oon aina luullut, että Jesari oli sitä semmoista mustaa. Okei, ei mitään. Se on Erkka. Joo! Hyvä, siinä on neuvo. Jesarilla korjataan kaikki. Heidi, mitään matka? Paljon jo, 2 kilsaa. Ei tullut missään. Tää on niin ihan. Tää on hankala konto. Jaksaru tekee tästä montake. Niin tulee Jeneppe Graveling montake. Siellä on konttarilla matkaa. Sieltä se tulee ja tonne se aikoo jatkaa. Tässä vaiheessa konttaamista saadaan vähän lisää apuja. Järeempää kalustoa. Paljon parempi nyt. Siellä se jo häämöttää. Siellä menee Jere. Aikataulussa ollaan. Mikko, mitä se tuli nauhalle, Mikko. Mahtava. Kato nyt! Mä katkasin kasvin. Jere, 1 kommentti. Luonto on ihmisen voimalla. Missä jepa meidän mönk underflippi? Saisi tee. Aksel, ota kuvaus. Nosta oikee käsi. Nosta oikee käsi. Nosta oikee käsi. Sofia,
mäkään muuta. Yhteistyö. Pää just päin. Ai se. Ai. Pero. Oikeesti nyt. Vähän yli. Kakkaa varoa vaan. Pitäis sinun kuvaajalle antaa kanssa kun juoma, kun se on koko ajan vetänyt kyyryssä tolleen. Kamera kädessä kukaan Jerpe. Jerpe. Mieti. Akselit on tullut turhaa joku. Tullut turhaa. Viime hetken juotti sen siellä. Aivan niiskat. 13. Thanks. Noin Akselille, joka kuvasi vaan lopun. Nyt ollaan katsomassa, kun Jere konttaa tuolla, se menee. Ja tässä on seuraavassa Mipera, niin uskoit sä ihan oikeasti, että se tekee tämän homman? Siis kyllä. Kyllä mä uskon. Epäilet sä hetkeäkään? En. Rotkon yli. Tykkään kuvakulmista. That's dog shit. Sait sä vainun, Jelpe? Tuliko haju? Tse. Nyt on 10 miljardia euro kuvaus. Oho, mä olen hyvänä tänään. Jälpe! Ole! Mikas metrit! Jälpe!